Okei, nyt ravataan taas Vermossa 13.1. ja mennään Tallinmäen vihjeisiin. Kun viime raveissa olikin, piti olla ravit, mutta oli niin kylmä, niin piti peruuttaa. Ja oli tietysti ihan hyvä ratkaisukin. Nyt on ruvattu lauhaa ja jackpottikin on 6.5. Niin eiköhän mennä 6.5 hevosiin. Ja heti ekaa 6.5 kohti, se on Mailin ryhmä lämminverisille alle 115 000 voittaneet. Niin siinä on monta hyvää sprinteriä, mutta pakko laittaa numero 1 Global Option, Erkki-Pekka Mäkinen varmaksi. Hevonen oli viime vuoden voitokkaan hevonen. Vermossa sekä muuallakin ja hyvältä paikalta ja nopea hevonen. Hallitsee tämän lähdön lähdöstä maaliin. Ja toinen Toto 6-5 kohde on lämminveri Tammoille 2100, 5500 vähemmän tienanneet. Siihen mä haen kuitenkin kotiradan miehen numero 3, Get Going. Golde Ari Hartikainen tekee hyviä juoksuja, yllätys valmis nytte. Tarkalla juoksulla tulee hyvin loppuun, kun saa hyvän reissun. Ehkä aika pieni kuitenkin peliprosentti. Pannaan se arska varmaksi. Ja tietysti varmistuksena kotiradan numero 6, Tess Revers, Risto Väre, erittäin hyviä juoksuja, vahva hevonen. Unohtamatta kuitenkaan hienosti mennyt numero 10, Celebration Song ja Harri Koivunen. Näillä kolmella mennään. Ja Toto 65, kolmas kohde, eli Vantaa Energia Voimaliiga 3100, 35 000 paalu, enintään 40 metriä. Siihen mä vedän ykkössuosikiksi yllättäen tällä kertaa. Numero 13, Harmis Frido, Antti Teivainen. Hevonen tekee hyviä juoksuja, ei ole vielä näyttänyt viime aikana parasta osaamista. Tietysti valtava hevonen, numero 11, Tomorrowland, Ari Moilanen, erittäin vaarallinen pitkillä matkoilla. Ja tietysti unohtamatta kotiradan miestä numero 8 Un Euro ja Risto Väre pitkän matkan spesiaalisti. Näillä mennään. Ja Toto 65, neljäs kohde, erittäin vaikea. Ryhmäväen lämminverisille 2100, enintään 3500 tienanneet. Tosi tasainen, vaikea lähtö. Tähän voisi joutua laittaa ehkä kaikki hevoset. Mä laitan tähän numero 5 Love Town, Ari Moilanen. Numero 7 Cruise Line, Juha Utala. Ja hyvin mennyt numero 10, Villes Rainmaker, Timo Kardemeister. Mutta niin kuin mä sanoin, tasainen lähtö, kuka vaan voi voittaa. Sitten mennään Toto 65. Viidenteen kohtaus on Toto 65 ajajamestarikisa. Ja tässä on myös 4 nuorta ohjastajaa mukana. Että on ihan mielenkiintoista, annetaan niillekin mahdollisuus. Tämä on lämminverisille 2100 metriä, enintään 28 000 euroa voittaneille. Tähän mä laitan ykkössuosikiksi. Kuitenkin niin numero 6 Champion Lux, Ari Moilanen, Vermo Championi, tuntee radan, hevonen on hyvässä kunnossa. Numero 3 Canador, Santtu Raitala, menee hyvin. Ei ole Vermo startannut, mutta muualla on pärjännyt tosi hyvin. Tietysti numero 4 Jamieson ja Erkki-Pekka Mäkinen, aina vaarallinen Mäkisen. Hevoset jatkaa näköjään voittokulkuun tänäkin vuonna. Ja Toto 65, viimeinen kohde. Tämäkin on aika tasainen hyvä lähtö. Tähän mä laitan ykkössuosikiksi numero 3 Nelilyn Big Boss, Arto Laaksonen. 11 Black Kenneth, Ari Moilanen, erittäin vaarallinen. Ja numero 1 saa hyvän juoksun tuossa Esa Holopoisen kuskama Smooth Criminal. Hyvältä paikalta kyttää muiden selkiä purttaa lopussa. Ei muuta kuin Vermoa 13.1. pelaa paikan päälle, kun on pikkusen jackpottiakin, niin taas tullaan raveihin ja uudet kuviot, uudet vuodet. Tervetuloa, moi!